Viimeistelymuokkausta ollaan kohta aloittelemassa. Syksyllä sänkin muokattu pelto ja keväällä ajettu sianliete ja kertaalle muokattu. Ja kohta tulee sieltä karhimies ja ruvetaan viimeistelemään muokkaa. Mut sitten kun maaosat on laitettua kuntoon, niin laitetaan kylvölanotin perään ja aloitellaan sitten kylvi. Sianlietelannan lisäksi niin selenisalpietaria. Brake. Ohra peitattu pautan Universal peittasaine. Eli tässä traktorissa on portaatovaihteisto ja tässä on 4 eri nopeusaluetta A, B, C ja D. Ja tuolta näkyy sitten noista palakkeista, että mikä nopeusalue on milloin valittuna. Jo tällä hetkellä on valittuna nopeusalue B, kun tuo kakkosruutu on mustana. Ja se B-alueen huippunopeus on 17 kilometriä tunnissa. Ja tuossa alapalakissa juoksuu tuo nopeusilla lajeen kanssa parhaillaan tämä XGn kanssa. Siitä saa valita aina sitten kuhunkin työhön sopivimman vaihteiston alueen, missä se voimansuunta on optimaalinen. Huippunopeus on 53 kilometriä tunnissa. Se on tullut menossa alueelle. Ennen kuin ruvetaan kiertokoetta tekemään, niin suljetaan tuolta tuo lannoitepulli sähköisesti.
asennetaan tuonne näyttöruutu. Nähdään, tuolla on yksi tuko. Kerätään kohta aukas. Meillä on Brake ohra, jossa on aika pieni siemenkoko ja itävyys 98%, niin tavoitettu kylvön määrä on noin 190 kiloa. Vaaka näyttää 203, eli pikkusen on niinku menee enempi kuin mitä on, ja kun on vahva kokemus tästä kylvökonnasta, niin kun pikkusen tuosta pienennettä, niin se on haluttaessa voidaan tehdä tarkistus, mutta mä sanon, että se on nyt korvakuululta sopii. 190. Niin lannoite ja siemen menee samaan vaan. Kyllä. Mitenkä se tuon lannoitteen määrä tässä säädetään sitten? Pystyykö siihen samalla lailla kiertokokkeen tekemään? Samanlainen kiertokokki pannaan vaan tuo siemenpuoli kiinni ja tuolta sähköiseltä puolelta aukaistaan tuo lannoitteen syöttö, mutta minä olen sen tarkistanut pariin kertaa. Meillä on nyt 150 kiloa, mitä ajetaan tähän Salpeterien tulietteen lisäksi. Niin se on riittävä määrä. Konskillin kylvökoneen ohjausyksikkö ja tänne voidaan laittaa erilaiset asetukset, mitä sillä halutaan käyttää. Mutta minä olen kalibroinut nyt tämän sillä tavalla, että kun on vain yhtä lannoitetta käytettävissä käytössä, kun pelkkää salpeteria ajetaan lietteen lisäksi, niin kun asettaa tämän lannoitteen säädön tuonne 168 kiloa, kun näyttää tämä syötöksi, niin silloin sinne menee 150 kiloa tätä selenisalpeteria. Se on tehty 2-3 kiertokoetta siitä. Niin sitten jos sitä haluaa siitä 150 kilosta pienentää tai suurentaa, niin sen pystyy tässä ajo-aikana tekemään. Mutta siemenen säätö on sitten tehtävää tuolta koneen kylästä ja sitten mitä tässä on käytännössä mitä kylvässä näistä tarvitaan, niin on tämä, jos ajourat tehdään, ruiskutusurat, niin niihin ohjaus. Sitä ei meillä käytetä, kun meillä on satelliittipaikannuksen perustuva automaattiohjaus tässä traktorissa, mitä ruiskuttaessa käytetään. Ja sitten on nuo sitkaimet, joilla merkitään tuo seuraava ajoreitti ja takaharaohjaus ja sitten sitkaimen toloppanosto. Ja sitten on tuossa tuo pyörä, joka kertoo, että onko syöttölaite toiminnassa vai ei. Ne on oikeastaan ne asiat, joita tässä seurataan kylvöaikana. Ja tietysti se kertoo sitten pinta-alat ja siemenen menekit, lannoitteen menekit ja kaikki lohkot pystyy halutessaan tallentamaan sitten että mitä on sinne mennyt. Mutta siemeniä sillä pinnassa näkyy, mutta on poikkeuksellisen liettynyt oli tämä paintomerään kevään takia, niin sitten ihan kaikki siemenet aina ja myöhäinen kylvöaika, semmoinen 10% on lisätty siemenmäärää normaalisti, mutta pääsääntöisesti ne on täällä tiivistä pohjamaata vasten ne jyväset kiinni ja siellä ne orastuu. Sopiva vähän tuommoista, kuten ne karkeita rakenteet on pintaa. Joo, se on tuo kylvökoneen hara on hirmuisen tärkeä siinä, että se lajittelee sitten tämä
jäävän maan pintaa, että se jää nämä karkeat kokkareet tähän pintaan ja täältä löytyy sitten tämä tiiviimman päältä tämä hienojakkene, niin se jääpi se siemen sitten kunnolla mullan sisään, että se ei jää kokkareihin. Kyllä.